小兵红当当，撕裂心海之方，幻觉雷霆的巨响，沙拉马拉比。宇宙浩瀚无垠，智识包罗万象。在博识学会就有这样一位特立独行的学术之星，举手投足间尽显低调奢华。愚蠢是一种病。Yes, mies alasti kylmyssä。我是维里塔斯拉迪奥。Tästä on kumella tehty. 意识老师，如果你的脑袋出现了愚钝的症状，也可以称呼我为真理医师。人要学会认识自己，但偶尔也需要一些严厉的教导。零分，零分，下一个。这就结束了。Onko ihan selvä käsite?不错，加五分。Sieltä tulee dialga。选择和别人做同样的事，得到的往往不会是更好的。Vois luulla, että Nintendo kiinnostaisi。让我来考考你。切勿心急，想明白再做决定。计算之中的结果，以益智游戏的标准，还不错。丢丢是我运营的产品，我想通过它和更多不懂分寸的人一起探索世界的边界。正是这些不懂分寸的人，也许他们不被理解，任性、固执，甚至疯狂。就是我。但如果没人去打破边界，谁又能玩透世界呢？大家好，我是星际争霸二世界冠军李佩南。作为职业选手，每天大部分时间都是在电脑前度过。每次训练结束都会有不同程度的腰酸背痛，所以我们对电竞椅的要求都非常严格。能保护腰部并且坐感舒适，成为我们挑电竞椅的重要指标。我们一直在用的傲风电竞椅就完美做到这一点。升级的锥背小弹腰有足够的支撑力，并且上下前后都能调节，坐着很舒服，非常适合大家玩游戏的时候使用。不论用什么姿势，正坐、靠着、躺着。腰托都可以支撑我的腰部，非常舒服。再来坐感，这款还配置了空调坐垫，夏天凉爽，空调温暖，真的是跟空调一样精准控温。训练久了总觉得闷热，坐垫有三档风度调节，游戏再也不闷屁股了。现在天气转凉了，坐垫同样配置了三档加热功能，让身体一直保持温暖，游戏手感一直火热。训练之余刷刷手机休息一下，玩玩手游，六 D 机械手臂可以自调节高度，手臂不会感觉累。同时扶手面很大，即使有大动作也不会落空。相信我，跟我一起选择傲风机械大师电竞椅，你也可以逆袭成为冠军。打开微信，搜索公众号“星际老男孩 SC Boy”， 这里有每日的。Tästä mainoksesta tulee aina hyvää mieli. En mä koskaan tiedä mitä tässä mainostetaan, mutta tulee hyvää mieli. 有趣的主播八卦，定期的抽奖福利以及爆笑的节奏和评论。关注 SC Boy 官方公众号，365天每天更新，让你与20万猛男一起更便捷的享受我和黄哥给大家带来的快乐。不要告诉别人哟。All right, mainokset on katsottu. Oikein mukavaa lauantaita. Tervetuloa kahtelemaan Masters Coliseum 7. Tänään meillä on 2 sarjaa, paras 7 molemmat, eli 4 karttavoittoa tarvitaan. Turnauksessa on 4 pelaajaa jäljellä, ja toisin sanoen 1 pelaaja on selviytynyt jo finaaliin, ja sehän on tietenkin pornaisten kaveri siellä oottelemassa. Kuka näistä 3 pelaajasta tänä päivänä tulee selviämään finaalipäivälle Serraliga haastamaan? Se, joka häviää tämän ensimmäisen sarjan, onko se Hiro vai Darkki, tulee jäämään turnauksessa 4. Hirohan on turnauksessa viimeinen, ei Cherkki. Ei ole Terrania edes 4 parhaan joukossa, mitä se tämmönen on. Terranian piti olla impaku. Mikä?
jotain hassua on tapahtunut tällä kertaa. Ja Hiro tosiaan viimeinen Protossi turnauksessa ollut jo muutaman kierroksen ajan. Eilen oivallisesti voitti Solarin 4-0. Ja olisiko se ensimmäinen fräki, minkä Hiro otti näistä maailman kovimmista tserkeistä, nimittäin nyt tulee tietenkin seuraava heti vastaan. Ja eiköhän mennä oikealla alhaalla siellä sinisessä värissä Protossi pelaaja, se oli Hiro Dragonkaisi Gamingistä ja vasemmalla ylhäällä puolestaan feikki Dragonkaisi Gamingiläinen, eli enää ei pelaa tiimissä, se on Darkki. Puhut kertoo, että Darkki on tosiaan löytänyt tiimin ja edelleen kytkös on Twisted Minds. Ja en ole vielä nähnyt mitään virallista ilmoitusta, eikä vielä selvästi virallisesti ole homma edes paketissa, koska tässäkään Darkilla ei näy vielä tiimiä. Mutta jos Darkki toden totta Twisted Mindsiin olisi liittynyt, niin Twisted Minds on yhtäkkiä aivan älyttömän kova tiimi tietenkin. Sieltä jo klassikki löytyy muun muassa. Ja klassikin ja Darkin yhdistelmä on jo semmonen, että kyllä sillä nyt varmasti pudotuspeleihin ollaan menossa. Esimerkiksi VTL:ssä ja siihen päälle vielä joku kolmas kaveri messiin, niin kylläpä kelpaa. Kylläpä kelpaa. Tässä vaiheessa Udun tuntu, kiitos supista. Eilenkö se oli tapahtunut 15 tuntia sitten, 3 kuukauden supi taso 1, kiitos kovasti jatkuvasta tuesta. Ja Henriset 1. Pisteli tänään jo tuossa lähetyksen alkuun 8 kuukauden supi. Kiitos kovasti. Unutuntulla tosiaan 27 kuukautta jo kerättynä. Ja on se mahdoton määrä kuukausia. Jos puhutaan monikossa, niin nehän on sitten vähän niinku kuukautiset. Hiro kiusaa propeella täällä polosta Darkia heti pelin alussa. Niinku tosiaan sanottuna, Solari jäi Hiron jyrän alle eilen, ja Hiro yllättävästi jopa 4-0 Solarin, ja siihen kuuluu työn ohella sivusilmällä kahteli Rotterdamin striimiä itsekin, niin yhdessäkin pelissä tuntui, että Hiro oikein kutsui Solaria tekemään Link Bailing Alliin, niin wallaamalla jotenkin tosi hassusti, ja Solari tarttu syöttiin, ajatteli, että no tästä otetaan ilmanen kavennus, ja Hiro voitti senkin. Hirvittävässä pelikunnossa oli eilen. Ja antaa tietenkin vähän lupauksia siitä, että Hirolla voisi olla saumaa tästäkin päivästä ehkä selvitä finaaliin asti. Se olisi komiaa, jos Hiro selvittäisi tiensä finaaliin tästä. Ei siinä kyllähän Dark ja Reynorikin kovia pelimiehiä on ja viihyttäviä pelimiehiä myös. Mutta nyt sitten, jos Hiro häviää, niin top 3 on kaikki tserkkejä. Niin. Kivahan se olisi, että olisi vähän vaihteluakin tai niin kuin muutakin rotua ehkä. Jopa ihan finaalissa asti, mutta Hirolla ei ole kyllä helppo tie. Voitti tieteen Solarin, mutta nyt on Darkki tulossa vastaan, ja tämän sarjan voittaja tulee pelaamaan sitten Reynoria vastaan. Ja Reynori on aika tulessa ollut, vaikka 4-0 jäikin sitten puolestaan Serralin jyrän alle, mutta kukapa ei olisi jäänyt. Darkkihan eilen pelasi hirvittävän, jännittävän ja kovan sarjan Marua vastaan. 7. peli näytti, että siinä oli Maru jo aika kivassa tilanteessa ja niin vaan Lingin rampait kuitenkin käänsi pelin Darkille erinomaisesti. Ja Darkki voitti siis Marun lukemin 4-3. Adeptilla siellä käydään Hiron puolella ihmettelemässä, että mitä siellä tapahtuu. Ei ole kuitenkaan ilmaisia Marjoja jaossa vielä tässä vaiheessa. Ja sieltä on tulossa puolestaan Orakkeli. Orakkelin jälkeen Hiro laittaa yllättäen Void Rain tulille. Se voi ollakin, että Hiro ei välttämättä Stalkeria esimerkiksi halua tehdä alussa ollenkaan, niin sitten tuo Void Rain tarkoitus on käydä nappasemassa Overlordia pois. Ensimmäinen kartta on tosiaan Golden Aura, mikä on ihan huomioarvosta, että yleensä ei ihan hirveästi nähdä, mutta sieltä pääsee Orakkeli nappasemaan 3 työntekijää heti peli alkuun. Vähän menettää siinä oikeatakin HP:tä, mutta joka tapauksessa hyvää pientä vahinkoa tässä vaiheessa. Hiro laittaa itse asiassa tuon Void Rainkin suoraan toiselle puolelle karttaa. Pari adeptia tulee täällä seidaten myös ton Void Rain. Oi, vie vielä loppuun asti seidi. Ja sitten koitellaan adepteilla poimia sen jälkeen kaikkia mahdollisia työntekijöitä. 3 työntekijää taas saatu tapettua. Ja vielä ihan neljättä. Kaiken kaikkiaan 6 työntekijää saatu tapettua Darkilta kuitenkin. Mainmiksu, oikein mukavaa päivää. Sieltä otetaan Overlordia pois ja Kulmoria pois. Ja tän enempää tää Void Ray ei tuu tota Overlordia saamaan. Vai eikö Darkilla oo? Ei ollut Transfusea. Okei.
kivaa pientä Voidreikit tuo tähän kuvioon. Ihan ei tuon tuumorin kimppuun pääse kuitenkaan. Taustalla siellä on Forke tulossa Twilight Councilia ja Hiro lisää jo 3 gatewayta kerralla plus 1 ja Tsarke. Ai ai ai, jos me nähdään vielä mitä 5 gatewayta lisää, niin tää voi ihan hyvin olla se sama. Se aloitti marssi omalta puolelta toiselle puolelle, mitä Hiro näytti jo Reynoria vastaan yhdessä pelissä ja se meni läpi. Ei ihan suoraan mennyt läpi, mutta hirvittävän kova pusku se tuntuu olevan. 5 gatewayta tulossa. Hirolla on tuon jälkeen 6 gatewayta itellä. Ja mun mielestä siinä oli 8 gatewayta, joten ihan siinä asti ei olla menossa. Ei olla menossa, no niin. 7 gateway. Ja kun siellä on se 8 tulossa, voi olla ihan mahdollista. Otellaanpa sitten, mikä on homman nimi. Plus 1 Tsarke tulossa. Muuta tekkiä täällä ei oo. Hiro ei halua myöskään näyttää noita ensimmäisiä tseallotteja. Eli kyllä tässä vaan lähetään usain polttina juoksemaan toiselle puolelle karttaa. Ja tää tuntuu niin simpeliltä, niin yksinkertaiselta taktiikalta kuin voi vaan olla. Mutta kyllähän jo Reynoria vastaan nähtiin, että tää voi olla vaarallinen. Paljon tseallotteja tulee keskeltä karttaa. Ja vaikka siinä Reynorilla pikkuhiljaa alkoi routsia olemankin, ei ollut tarpeeksi. Nyt on muuten Darkki tekemässä Hydraliski Deniä. Ja se on pikkuhiljaa valmistumassa ja nyt lähtee juoksijat liikenteeseen. Ja Hiro haluaa tulla testaamaan mitä Darkin puolelta löytyy. Ja Darkkikin tietenkin näkee, että kylläpä sieltä on tulossa Tsealottia. 9 Hydraa tulee Darkilta. Ja totta kai, jos nulla Hydrilla on vaan tarpeeksi suojaa, vaikka Queenit eessä tarpeeksi lingejä, niin kyllähän ne voi tehdä juttuja, mutta vielä ne ei ole valmiita. Ja Hiro tulee tänne 3:lle, ja siellä ruvetaan sen jälkeen rytkyttämään menemään. Ja sieltä ollaan laittamassa Ansaakin itse asiassa Orakelilla vielä päälle. Ei ole muuten mitään hajua, missä se Void Ray on menossa, vaan joku se tippuu jossain vaiheessa pelistä pois. Mutta nää Tsealotit tekee hommia. Queenit kyllä pitää pintaansa. Siellä on muuten Dronetkin hold positionilla Darkilla tuolla 3:lla, ja ne hiastaa näiden Tsealottien toimintaa tietenkin. Sieltä koittaa tulla Hydrat, ja Hydrilla on siinä droneja, mutta Hydrilla on pelottava paikka, nimittäin jos nuo Tsealotit pääsee iholle, niin ne kyllä kuolee alta aika yksikön. Taustalla Hirolla on tulossa, Blinkki on puolessa välissä, plus 1 armori, 4. Nexuskin lähtee tulemaan, joten tässä Hiro miettii jo jatkosuunnitelmia. Tässä on tietenkin se pelottava juttu, että vaikka tämä hyökkäys nyt vähän teki lämää, jos tämä jatkohyöoperaatio ei oikein toimi, niin kuin täällä on muun muassa Spine jo oottamassa. Ja Lingit kyllä blokkaa. Tää on vaan loistavaa taistelua Darkilta. Lingit siinä sai piettyä nuo Tsealotit aisoissa ja nyt Hydrien depsi sieltä takana on kyllä ihan tajuton. Ja Hiro joutuukin evakuoimaan. Vähän aikaa koitti siinä mennä läpite. Lingeistä ei päässy. Ja tuo oli kyllä täydellinen skenaario noille hydraliskeille. Se mikä tässä tosiaan on pelottavaa on se, että nyt kun Darkki ei näköjään massaa se enempää hydraliskeja. Mutta tässä vaiheessa peliä, kun Hiron tekki on mallia Tsarke ja Blinkki päälle, niin massa hydra olisi voinut olla ajoituksena aivan mahottoman kuolettava. Ei sillä olisi ollut edes väliä, vaikka siinä olisi muutama immortali tullut Hirolta, koska immortalit nimenomaan massa hydraa vastaan ei niin hyvin pärjää. Toki sitten kolossukset ja stormihan olisi ihan eri juttu. Ja disruptoritkin, mutta semmoista tekkiä ei ole Hirolle tulossa pitkään aikaa. Plus 2 hyökkäys lähtee tulemaan Hirolle 1-1 upit valmiina. Darkilla on tosiaan on 0-0 upit. Ja molemmilla itse asiassa aika paljon työntekijöitä. Ja nyt sitten koittaa Hiro tulla kahdesta paikasta yhtä aikaa. Tsealotit pääsee. Tossa sitten näkyy puolestaan, jos hydria ei ole tarpeeksi. Tsealotit pääsee iholle. Toi on melkein tuntuu, että lasikaduna taistelu puoli ja toisin. Jos Tsealotit pääsee iholle, niin se on homma ohi. Ja jos ne ei pääse, niin sitten Hydrian depsi on kyllä aivan loistava. Siinä mutta kuolee 17 työntekijää Darkilta. Ja nyt on Hiro sitten hyvännäköisessä makrotilanteessa tässä vaiheessa. Vaikka Darkilla valmistui Investation Bitti, joutuu tässä vaiheessa lähinnä vaan massaamaan lisää Hydraa. Ja Hydrilla ei ole oikein mitään suojaa, joten se on kyllä pelottavaa lähteä niille sitten hyökkäämään. Ja en tiedä, onko tässä muuta mahdollisuutta oikeastaan Darkilla, kun lähteä hyökkäämään. Pelkkä hydraliskinappi on pohjassa tässä vaiheessa. Hirot koko ajan laittaa lisää aaltoja tulemaan Tsealotilla tuonne vasemmalle puolelle Darkille. Ja samaan aikaan Stalkereilla täällä treidataan yläpuolella. Stalkereillakin paremmat upit. Tupla uppeihin lähtee Hiro laittaa toista ropoa tulemaan ja ropoa peitäkin tulemaan. Tieten Hiro on paljon edellä. Nämä suunnitelmat, jos toteutuu, 3 ropoa menossa Hiro tässä vaiheessa. Ei tää kyllä kauhean herkulliselta Darkille näytä tämä tilanne. Ei missään nimessä. Hiro vielä tavallaan lukottaa Darkin olemaan omalla puolella karttaa tällä Stalkeri. Se aloitti kompolla. Ja todellinen
kauhutarina Darkin kannalta on vasta syntymässä siellä taustalla. Nyt kyllä Hiro avaa joka mahdollisen tekijä, menee tuplauppeihin sun muuta. Eli jos Darkin hyökkäys joskus voi onnistua, niin se on tietenkin tässä skenaariossa. Sieltä koittaa Hydria tulla selkään ja tämä manööveri, move, saa yhden stalkerin tapettua, ei sen dramaattisempaa ole tuosta tulossa. Kolossukseenhan tässä Hiro on menossa. On kyllä kova ratkaisu Hiroltakin avata kaikki mahdolliset tekit sun muut. Toki tää peli on kyllä niin Hiron puolella kallella, että vaikka Darkin ei Dark edes lähde hyökkäämään. Laittaa 9 droneja tulemaan, Hirolta tulee 3 kolossusta kerralla. Plus 2 hyökkäys on valmiina, plus 2 armori on kohta valmistumassa. Varmaan kun toi kolossusrange valmistuu, niin Hiro voi sille lähteä kyllä hyökkäämään. Darkin puolestaan laittaa sen hiven tulemaan. Huomaa, että tässähän pysytäänkin hengissä. Tieten 4 tukikohdalla pysytään hengissä ja Hirolla on jo 5 neksusta valmiina. Aivan tajuton ensimmäinen peli kyllä Hirolle tähän asti, jos Darkki tän vielä vie, niin aikamoista on. Saako Tsealotit tapettua Hatcheria ennen kuin ne kuolee? Helposti! Sieltä joutui Darkki perumaan oman viienne. Tieten, se on aika kallis peruminen, mutta Hirolla on niin paljon rahaa tässä vaiheessa, että ei ole väliä. Ja Warp Prismillä koitetaan tuoda Tsealotteja ja samaan aikaan Darkin päätukikohtaan. Darkki pietää omalla puolen karttaa. Pelkkää Hydraa edelleenkin Darkilla. Varmaan Vipereita ollaan tekemässä, mutta nyt siellä on Stormi pikkuhiljaa valmistumassa Hirolta ja Hiro lähtee liikkeelle. Alkaa olla pikkuhiljaa kaikki maailman vastaukset noihin hydraliskeihin. Stormi, kolossus. Ja sitten tietenkin vielä plus 2 hyökkäystä sun muuta. Hydraliskeillä ei ole armoria esimerkiksi ollenkaan, joten noi kolossukset kyllä pääsee tekemään hommia. Siellähän se Voidray on. Missä ei ole ollut kahvia juomassa lipittelemässä piknikillä koko pelin ajan. Mutta edelleen selvästi elossa oli. Darkki koittaa tulla puolustamaan. Huomaa, että ei ole kyllä mitään palaa. 4 Viperia siellä valmistui Darkille ja on mahdollisuus joinkata noi kolossukset. Ja sitähän Darkki tässä tietenkin odottelee. Joutuu ehkä antamaan jopa tuo Hatcherin pois. Ei uskolla Hirokaan kuitenkaan. Siinä on 3 Observeria samassa paikassa hold positionissa. Ja ne vaan liikkuu edelleen joukkiona. Ja nyt sitten, kun me ruvetaan oikeasti taistelemaan, 4 Viperia on nyt Darkilla mukana. Ja Darkillakin tietenkin massiivinen armeija, mutta näillä Hydrillä ei oikeastaan ole mitään. Ja kahtokaa noita stormeja. Koko vasen puolisko hydraliskeista ottaa hirvittävästi lämää itseensä. Samaan aikaan joinkin kolossuksiin tappaa 2 kolossuksusta 3. Ja itse asiassa Darkki jopa voittaa tämän taistelun. Isossa roolissa tossa oli tieteen se, että Hiro Warprismi ei ollut, ja Tsealotteja ei ollut tulossa selkään. Jos nämä lotat olisi päässyt tulemaan tuon taistelun aikana selkään, niin taas ollut yksipuolinen taistelu. Ja nyt näyttää itse asiassa siltä, että Darkkihan pääsee ahistamaan koko Hiro-armeijan nurkkaan. Tieten Darkki menettää tässä prosessissa 2 Hatcheria, joten enemmän tämä vaikuttaa tässä vaiheessa vaan siltä, että Darkki saa uskomatonta taistelua aikaan, puolustustaistelua, mutta pelin voitto itsessään ei ole yhtään sen lähempänä. 2 tukikohan Darkki, 5 tukikohan Hiro. Ja sieltä tulee GG Darkilta. Hiro menee 1-0 johtoon. Vähän aikaa tässä tietenkin. Ainahan keskustellaan, kuka on minkäkin rodun paras edustaja millä hetkellä, mutta jotenkin tuntuu, että tässä turnauksessa Hiro nyt oikeastaan pitkästä aikaa menee vähän omiin lukuihinsa tempuissa. Tää on vielä online-turnos, missä Maxipaxin piti olla kovimmillaan. Hiro oli se, joka tiputti Maxipaxin pois yläkaaviosta. Lukemiin 3-2. Tietenkin hirvittävän kova sarja oli. Mut sen jälkeen nimenomaan Darkki tiputti Maxipaxin 4-0 jatkosta pois alakaavio ensimmäisellä kierroksella. Ja Hiro sen sijaan näyttää siltä, että nyt pelataan isoja pelejä. Ei viikkokuppia. Maxipax ja Hiro oli tosiaan ainoat protossit pudotuspeleissä. Maru ja Kure, ainoat Terranit pudotuspeleissä. Ja 4 Tserkkiä tosiaan mukana. Seuraavalla Solar, Darkki ja Renri. Tässä turnauksessa oli mukana käytännössä kaikki maailman parhaat. Ja tosi kovia pelaajia ja ylipäätänsä pudotuspelien ulkopuolelle. Sijoille 15 ja 16 tässä turnauksessa jäi Bunny ja Trigger.
noin $300 tuli siitä. Sieltä 12 ja 14 meni Wireflylle ja Oliveiralle, samalla kun mennään tässä toiseen peliin. Mä käyn nyt läpi tänne. $400 tuli Wireflylle, Oliveiralle ja Shinille. Eli sieltä 12 ja 14 oli siinä. Sitten sieltä 9 ja 11. Clem, Byan ja Classic. Me siis puhutaan tosiaan pelaajista, jotka ei päässyt pudotuspeleihin. Aivan tajutonta nimilistaa kaiken kaikkiaan. Kaiken maailman mestaruuksia on jo taskussa. Ja Clemi eritoten oli tulikuumin pelaaja tässä viime aikoina. Ja kovia vastuksia tuli tieten vastaan. Pudotuspelejä ekalla kierroksella turnauksesta tippu Kure ja Maxi Paxi. Tietenkin löytyy kaiken maailman urotekoja molemmilta. Ja eilen tosiaan sijoille 5 ja 6 jäi Solar ja Maru. Solar ja Maru noin $1,400 sai Kure Maxi Paxi reilu tonnin. Ja nyt sitten neljäntenä, eli Darkki tai Hiro, joka häviää tämän, niin tulee kuittaamaan tästä turnauksesta vähän vajaa $3,000. Dollarista puhutaan. Ja joka häviää Reinori-sarjassa tänään jälkimmäisessä, jää turnauksessa kolmanneksi. Ja 4,5 tonnia siitä finaali, jos pääsee ja siellä häviää. Eli kakkossijasta reilu $9,000 tarjolla. Ja ykkössijasta jopa lähemmäksi $17,000 on tarjolla. Eli isot rahat on kyseessä. Ihan kahden viikon päästähän on Masters Katowice Intel tulossa. Mä en tiedä, mitä se voi sanoa noin päin mäntyjä, mutta sanoinpa silti. Itekin sai jonkinnäköisiä kohtauksia tästä valinnasta. Eli jos tämän turnauksen voittaa ja siitä kuittaa sen $17,000, niin Katowicellä pitää kuitenkin päästä 8 parhaan joukkoon, että kuittaa enemmän rahaa. 8 parhaan joukkoon, jos pääsee Katowicellä parin viikon päästä, niin siitä saa 20 tonttua. Sijoista 3 ja 4, 40,000 tonttua. Sijasta 2, 70,000 tonttua. Ja sijasta 1, 150,000. Joten, paljon on pisteitä. Siis tietenkin paljon on myös EPT-pisteitä tarjolla Katowicellä, mutta kyllä noi kaverit, jotka Katowicelle on päässyt statsia lukuun ottamatta, niin kyllä siellä on aika paljon pointseja vaan kavereilla. Mutta niin ja näin. Isot viikot eessä StarCraftissa. Finaalit pelataan niin per huomenna kello 13 reikäleipä. Ei varmaan todellisuudessa, mä en tiedä onko siinä jotain alkusouta sun muuta. Aika monesti on. Mut niin on ainakin ilmoitettu, että 13.00 huomenna Cerrali vastaan Hiro, Darkki tai Reinori. Eli kuka nyt selviää tästä päivästä, niin se pelataan sitten huomenna. Ja selostetaan ehdottomasti huomenna myös livenä täältä. Finaalit on BO9, eli potentiaalisesti tullaan näkemään kaikki kartat, mitä tällä hetkellä on jaossa. Tämän päivän sarjat on tietenkin PO7, mikä on poikkeuksellista tässä vaiheessa turnausta, mutta tietenkin ihan kiva, kun on kaksi sarjaa vaan päivässä, niin kuin eilenkin nähtiin, se kun Hiro meni 4-0 voittamaan Solarin, niin ei se kauhean pitkä päivä tain ollut. Sieltä otetaan Overlordin matalaksi. Hiro tekee tässä pelissä enemmän orakkeleita kuin yhden. Karttahan tietenkin on Solaris. Hiro johtaa 1-0. Ja tullaan näkemään näitä alkukuvioita. Hiro lähtee lähinnä orakkelilla toiselle puolelle, jättää Areftin puolustamaan omaa kolmatta. Seera oli ollut ihan tajuton. Ehdottomasti kärki. Nyt kyllä tippuu orakkeli. Vitsi. Eikä tipu. Sieltä pääsee muuten ottamaan muutaman dronen vielä. Eikä otakaan. Nyt meni kaikki kallit päin mäntyjä tossa. Kaikki kollaukset. Peruspäivä. Katowiceen ajatellen. Se oli ehdoton ykkössuosikki. Ja vaikka Clemillä nyt tämä turnaus menikin blörinäksi, niin Clemikin tulee olemaan suosikkien joukossa kuitenkin ehdottomasti Katowicellä. Enää ei tarvi miettiä, että vaikka on iso turne, niin mitenhän kaveri pärjää, kyllä vaan pärjää. Voi kuitenkin voittanut viimeisimmän isomman offline-turnauksen, eli sen ESL Atlantan. Reinori tulee olemaan ennakkosuosikkien joukossa, eliitti-ennakkosuosikkien joukossa, koska on isompi turne, siellä se Reinori vasta pelaa.
ei oikeastaan mitään väliä, miten tämä turnaus olisi Reynorilla mennyt, niin olisi silti ollut ennakkosuosikkien joukossa. Ja toki Darkki Maru siihen päälle. Ja muut mahdolliset yllättäjät. Solaria. En tiedä, olisiko se edes yllätys. Kure en suinkaan ajattele ennakkosuosikiksi niin kuin voittajaksi. Mut hyvällä kaaviolla pudotuspeleissä Kure voi vetää itsensä vaikka finaaliin asti. Onko Byani miten tuleessa? Miten Hiro? Yllättääkö? Paljon kovia pelaajia. Ja vaikka statsia ei voi pitää varmaan vielä tässä kunnossa niin kuin varsinaisena suosikkina voittamaan turnausta, niin on se aikamoinen musta hevonen. Siellä on statsi kuitenkin reenannut todennäköisesti lujaa taustalle ja. Kaikki tietää kyllä. Miten kova kaveri on kyseessä? Adepti tulee, niin siellä on Seidi menossa takaisin kolmannen, mutta pari adeptia taitaa kuolla ennen sitä. Ja tässä on niin paljon lingiä, että nyt kyllä tarvittaisi tänne niitä orakkeleita. 7 Jalottia muuten varpaa itse asiassa Hiro, ja samalla kun tässä mietitään tulevaa, niin tässä Hiro on tekemässä jälleen kerran tätä Jalotti-syöksyä. Viime pelihän näytti, että ihan makroavaushan tämä on. 7 Gatewaytin Jalotti-ryysi. Ja siellä ollaan Darkin kolmannella. Ja seuraava aaltoko on tulossa Naturalille. Ja tää tuntuu kyllä häijyltä ajoitukselta. Queenilla on kiire päästä sinne Evolution Chamberin sisälle. Eivät pääse. Ja kaikki, mitkä jää muuri ulkopuolelle, ne vaan teurastetaan Jalottien toimesta. Siellä dronet on ihan tekemättömänä tuolla kolmannella. Tietenkään eivät voi tehdäkään paljon mitään. Darkki koittaa pelastaa niitä. Ja saakin pelastettua aika hyvin. Jos tästä positiosta jo Darkki sitten saisi kiinni tästä hyökkäyksestä, ja näyttää siltä, että se ehkä onnistuu. Sinne tulee muutamia Jalotteja lisää, mutta nyt rupeaa olemaan niin paljon Roacheja ja Queeneja, että nämä Jalotit, jos siitä olisi tullut seuraava aalto vielä päälle, niin olisi ollut hyvin erinäköinen tilanne. Niin ja näin. Seuraava ansa. Tämä ansa jo ihan räjähtää. Ja sieltä Darkilla on aika paljon työntekijöitä unten mailla nyt vähän aikaa. Ja vielä laittelee viimeisimmän aallon liikkeelle Hiro tässä näin. Sinne päästään Roachien kimppuun sun muuta. Roachithan on yleisesti hyviä. Ja seuraava ansa. No ansat kyllä rupeaa oikeasti näkymään jo Darkin tilipussissa tässä pelissä. Sen verran paljon työntekijöitä saadaan pois. Tämä Jalotti aalto sen sijaan ei ollut enää niin menestyksellinen. Ei niittänyt menestystä samalla lailla kuin entiset. Ja Darkki saa puolustettua. Mutta Hiro on täällä taustalla ihan niin kuin viime pelissäkin. Linkki on valmistumassa, plus 2 hyökkäys tulossa, plus 1 armori tulossa. Ja Darkilla ei oo mitään uppeja tällä hetkellä. Tietenkin täällä on paljon roadseja. Ja nyt joutuu ilman blinkkiä ottamaan tätä Hiroa vastaan. Ja suoraan pääsee. Darkki tulee tosi aggressiivisesti nyt stalkereiden kimppuun. Saa muutaman niistä tapettua. Mutta nyt blinkki valmistuu. Ja muutenkin uppeja valmistuu. Sinne tulee muutamat Jalottikin päälle. Ja yhtäkkiä roadsit, mitkä näytti niin pelottavalta vielä vähän aikaa sitten. Nyt ne onkin. Niitä metästetään keskellä karttaa. Sinne tulee justiinsa muutama roadsi lisää. Ja Hiro melkein tyypilliseen tapansa blinkkaa vaan päälle välittämättä mitä siellä on. Tulee tappamaan aivan jäätävän paljon roadseja Darkilta. Ja on muuten huolestuttava merkki tieten. No siellä on Hydria tulossa Darkilla, mutta 0-0 upeilla operoidaan. Ja armeija on kuitenkin pääosin roadseja tässä vaiheessa ja silti ollaan armeijasuplissa noin pienissä määrissä, niin eihän tää hirveen hyvältä näytä. Darkki muuten on tekemässä sitä paitsi 3 queenia, niin herää kysymys, onko siellä queenejäkään hengissä ollenkaan alkupelistä. Ainakin kiire niitä on tehdä lisää. 54 työntekijää Darkilla, Hirolla 73. Ai! Tää näyttää aivan loistavalta Hirolle tässä vaiheessa. 4. Nexuskin on valmis. Ja sinne ollaan siirtämässä kovasti myös työntekijöitä. Hiro on aloittanut tämän sarjan kyllä lujaa. Plus 2 range lähtee Darkilta tulemaan. Ja sinne lähtee myös toi range-uppi tulemaan Hydraliskeille. Plus 1 range muistaakseni tosta tulee. Oi. Plus 2 hyökkäys valmistuu pikkuhiljaa Hirolta, jolla on tosiaan 20 työntekijää enemmän mitä Darkilla tässä vaiheessa. Ja sieltä on tulossa Jalotteja kolmannelle. Ja nyt on kovaa tehtävä Darkilla balanssoida yksiköt, että ne riittäisi molemmilla puolilla jollain lailla. Darkki vetäytyy omalle kolmannelleen ja onko siellä edes tarpeeksi. Sieltä tulee lisää Jalotteja. Darkki joutuu tuomaan koko armeijan tänne kolmannelle. No nyt siellä on varmaan tarpeeksi porukkaa, mutta nämä stalkerit pääsee tekemään Hirolta sitten tuolla naturaliessa juttuja. Sieltä otetaan Evolution Emperor ehkä pois, eikä oteta.
tyydytään poimimaan vaan routsia sieltä sun täältä. Tää on melkein tuntuu, että Hiro tekee 1000 paperiviiltoa Darkiin tän pelin aikana. Ja Darki on ihan kuolemassa tässä vaiheessa. Aivan mahottoma sysimusta tilanne. 20 supliin tippuu Darkki ja Hiro edelleen jaksaa blinkkailla ja poimii yksittäisen yksikön sieltä ja täältä. Saatetaan nähdä hyvin aneminen GG-ajoitus Darkilta ihan vähän niinku viime pelissäkin. Saa kyllä pysyttyä hengissä jollain lailla, mutta ei tässä tunnu, että tässä oikeesti toivetta enää ihan hirveesti lähteä haastamaan ekonomiassa kaveria. Hiro alkaa olla 30 työntekijää edellä, ottaa sinne 5 tukikohtaa, kun Darkki pitelee nippanappa kiinni 3 tukikohastaan. Hirolla olisi mahdollisuus yrittää tosiaan ottaa toivo, ottaa sen pois, ja sinne menee +2 rangehaave Darkilta myös. Hirollahan on +2 hyökkäys valmiina, +2 armori valmistumassa, Darkilla on 1-0 upit, nyt lähtee +2 range tulemaan. Ai. Tällä kertaa Hiro tällä taustalla laittaa Immortalia tulille. 3 robotics facilityä siellä on edelleen. Tää on kyllä aivan loistavaa tyyli, mitä Hiro on nyt näyttänyt Darkia vastaan näissä 2 eri pelissä. Ja yhdessä pelissä myös Reynoria vastaan. Eteen päivä selvää on, että tätä tyyliä ei varmaan voi koko päivää tehdä. Ja sitten vielä huomenna Serralia vastaava, sinne tarvitaan muutakin. Ja nyt tulee sen näköisiä ja niin vihaisen näköisiä C-aloitteja, että nyt kun Rotsesta päästään vaan eroon. Itse asiassa Ytrillä Darkki tekee aivan loistavaa duunia. Saa muuten aika hyvin tapettua noit sealotit, mutta siitä huolimatta Darkki puolustaa. Mutta edelleen tuo ekonominen tilanne ei ole parantumassa. Ei ole tulossa lisää tukikohtia Darkille. Sieltä käy vähän heittämässä Revelationia. 4 Immortalia tulossa. Kohta niitä on 7. Aiemmin sanoin, että Immortalit ei nyt superhyviä ole Hydriaa vastaan. Mutta tietenkin jos niitä on saman verran melkein kuin Hydria, niin kyllä ne Immortalit ihan hyviä on siinä vaiheessa. Ihan ok. +1 plasmakilpi uppi lähtee tulemaan Hirolta ennen +3 hyökkäystä. Toi on kyllä kiehtova. Hiro tuntuu olevan ainoa, joka tuota tekee. Kunhan vain jotain uppia saahan tehtyä forkesta tai ahjosta, niin se on tärkeintä. Ja nyt sitten ruvetaan taistelemaan. Hiro tulee monen Immortalin kerran ja Routsit vaan katoaa, mihin ne koskettelee. Ja sieltä tulee GG Darkilta. Ei ollut mitään mahdollisuutta haastaa tuota Hiro-armeijaa tuossa vaiheessa. Ai Hirolla on tommonen kultakaula ketjukin tossa vielä. Näyttää oikein niinku pahikselta. Annetaan vihjeitä, että tätä turnaus tultiin voittamaan. Hiro menee 2-0 johtoon. Ei ollut edes tiukkoja pelejä. Ja 3. kartta tietenkin Alcyone. 4 kartta voittoa kun tarvitaan, niin nyt alkaisi olla iso kartta sitten Darkille ottaa ja kaventaa tää sarja, koska muuten sitten oltaisiin jo selkä seinää vasten pelaamassa 4 karttaa peräkkäin, jos halutaan voittaa 3-0 tilanteesta. Siisi toi, että miksi Hiro otti 1 kaasun per tukikohta, niin toi Hiro oli suunnitellut ton armeijakompon jo, että se on hyvin tommonen sealottipohjainen, gatewaypohjainen. Ja silloin ei tarvi välttämättä kaasua niin paljon. Eli Hiro on niinku laskeskellut, että kaasun mineraalibalanssin puolesta, niin 1 kaasu per tukikohta riittää oikein hyvin. Ja sitten voi tarvittaessa vaikka tuplata kaasutuotannon, jos jossain vaiheessa tarvitsee. Mutta tuossa olikin Hiron taktiikka noissa molemmissa peleissä. Oli niinku, että otetaan nopeasti tukikohtia ja se vaatii paljon mineraalia ja massataan paljon C-alotteja. Ja sekin vaatii paljon mineraalia. Ja siinä on Hiro vasemmalla alhaalla. Ja oikealla yhdellä puolesta punaisessa värissä se on Darkki. Alcyone, 3. kartta. Jaha. Darkki lähtee kultatukikohtaa hamuamaan tässä alussa. Smaugin kirous. Smaugin kirous on vahva. Ei voi vastustaa kullan tuoksua. Ja sieltä se lähtee tulemaan. Hiro ei vielä lähde propella ihmettelemään sen enempiä. Sieltä se lähtee. Toinen gateway.
Mielenkiintoista. Me tullaan näkemään jotain aggressiivisempaa aloitusta Hirolta. Tää Prope jää selvästi Superin laittamaan ja sit se lähtee toiselle puolelle karttaa. Ei vitsi, tästä tulee... Eikä Prope lähekään minnekään. Eli tässäkö sitten adepteilla tai... Adepteilla varmasti sitten lähdetään kartalle. Ja kiehtovaa. Tästä tulee vähän erilaisempi aloitus. Hiro pääsee tekemään pientä painetta tähän alkuun. Ja te adeptit ei kovin nopeaa mitään rakennuksia tuhoa, mutta varsinkin tämmöisessä skenaariossa, kun Dark on ottanut ton kultatukikohan, niin voisi hyvin kuvitella, että niillä adepteilla Hiro saa estettyä mainaamisen sieltä. Kupla-adeptilla lähdetään liikenteeseen. Muistan Niippi joskus pelasi tämän tyylistä aloitusta vuosia takaperi. Ja se oli ihan erinomainen peli. Niippi sai painetta aikaa jatkuvasti. Ihan peli alusta asti. Ja onnistuuko tässä sitten Hiro omassa paineistuksessaan. Toki Darkki näkee, että siellä on kaksi gatewaytä tulossa ja näkee myös nuo adeptit. Ja lisää adeptia on Hiro tekemässä tähän vaiheeseen. Darkki laittaa kolmannen hatcherin tulille. Ja Darkki joutuu tekemään tässä vaiheessa myös noita lingejä aivan jumalattomasti, koska niitä on pakko olla sen verran, että ne sais tapettua ja otettua kiinni nämä adeptit kartalta, mutta speedi on pitkän matkan päässä. Ja sieltä tuhotaan tuo kivi keskeltä Darkin puolesta, ja se avaa Hirollekin mahdollisuuden olla entistä aggressiivisempi, kun pääsee nuo adeptit rauhassa päättämään, mitä ne tekee. Viekö Seidin loppuun asti? No viiää. Darkki kyllä hyvin liikuttelee noita omia lingejä. Speedi ei ole vielä valmiina. Ja sieltä tulee pari lingiä puolestaan Hiron puolelle. Siellä on yksi Prope puolustamassa, mutta ne ei kahta lingiä oikein yksinään tietenkään tapa. Ja tossa kun kestää vielä noin pitkään, että nyt tippuu muutama drone. Mutta samaan aikaan ne kaksi lingiä tekee kyllä ihan törkeetä lämää. Ne tappanut jo 4 työntekijää kahden lingin hinnalla. Se on aika hyvä trade tietenkin Darkille. Ja nyt pitää adeptien tehdä aika hyvin hommia, että ne saa katettua noin tappiot kotipuolessa. Darkki massailee lisää lingejä. Adepteillahan ei tosiaan oo mikä nyt onkaan, Clive-uppia, joten lingit sinällään ihan suhteellisen hyvin pärjää niitä vastaan. Ja ihan täysin vaan numeroitten peli, kummalla on sopivan verran, niin se voittaa sen taistelun. Ja sieltä tullaan lingeillä päälle, ja Seidit, kun on menossa vielä Hirolla tuonne toiselle puolelle, lingit pääsee tulemaan tänne. Mä sinällään melkein jo ootin, että Hiro olisi vetänyt recallin näille adepteille, mutta ei sitä tee. Darkki tulee hakemaan ne vaan tylysti pois. Tosin kaikki 4 vielä pelastuu ja pääsee päätukikohtaan. Nyt käytetään recalli. Ehkä yksi adepteista kuolee. Hyvää pientä lämää. Hirohan on 4 työntekijää johossa tässä vaiheessa kuitenkin. Vaikka menettikin ne 4 työntekijää. Darkilla on tietenkin kultatukikohta. Bailing Nestiä myös Darkilta. Tästä voi tulla vielä aggressiivinen peli. Ja mielenkiintoinen tilanne täällä keskellä, kun tilaa ei ole paljon. Näyttää siltä, että adeptit sai kuitenkin uhistettua lingeistä tuo Selnokatornin vierustan. Ja se oli Hirolle hyvä tilanne tietenkin. Darkilla edelleen aika vähän on työntekijöitä ja toi Bailing Nesti. Ja lingejä, mitä ollaan tekemässä, niin saa melkein mieleen, että tästä on tarkoitus tehdä Ling Bailing All In. Hiro puolestaan lisäilee adepteja. Clive-uppi on valmistumassa. Robotiksi on tulossa, mutta sieltä nyt ei mitään järkevää saada pitkää aikaa tietenkään. Warprismi on varmaan arvokkain juttu, mitä Hiro voi tehdä. Lisää lingejä Darkilta. 8 peilingiä lähtee tulille. Darkki laittaa myös muutamia droneja tulemaan tässä vaiheessa. Pakkohan Darkki on tehdä tietenkin lingejä ja peilingejä, että pysyy elossa ylipäätään. Sieltä on tulossa. Lingit koittaa tulla surromaan. Se ei ihan onnistu Darkin puolelta. Ja tietenkin nuo adeptit, jotka ei ollut tuossa isossa löyssissä mukana tuon Selnokatornin vieressä, niin ne kuolee, mutta muutoin valtaosa pelastuu. Vieläkin ne peilingit siellä on, niillä ei ole speedia. Kestää pitkä aika, että ne pääsee osumaan mihinkään. Siellä pehmennettiin ensimmäisiä adepteja. Ja kyllähän Darkki saa tapettua nämä adeptit. Se on ihan selvä juttu. Mutta mihin hintaan? Täällä on lisää adepteja sitten puolestaan Darkin naturalilla, eli kultatukikohdalla. Ja Darkin tuo työntekijän määrä ei ole kyllä kovin kaksinen tässä vaiheessa. Sieltä tulee pari bailingia ja nehän pääsee räjäyttämään itsensä noihin adepteihin. Ja kyllä Darkki sitten tappaa tietenkin nämä adeptit. Vielä pelastaa tuon viimeisen bailingin. Ja Hirolta lähtee seuraava adeptikomppania liikenteeseen. Se Clive-uppihan on tosiaan valmiina, joten nyt nuo ampuu nopeammin nuo adeptit.
Vartti Prismikin osallistuu harassikuvioihin. 44 työntekijää Hirolla. Hiro tarvitti sitä kolmatta tukikohtaa. Tietenkin tämä alkaa ollakin pikkuhiljaa Hirolta sen näköinen, että tämä on kahden peissin all in ehkä tulossa. Tsarkea tulossa ja Immortalia tulossa ja Adepteja tulossa sieltä täältä ja tuolta. Kulta tukikohta on tietenkin tässä kartassa arvokas, mutta samalla se avaa tuota puolustuslääniä ihan älyttömäksi. Ja sitä Hiro on apusannut tässä kyllä hienosti. Darkilla 32 työntekijää. On tekemässä niitä lisää. Edelleenkin Hirolla on hyvä makrotilanne. Ah, siellä on 5 gatewayta jopa. No niin, 5 adeptia seidattiin kerralla, tai warpattiin kerralla. Ja Immortalia, siellä on Templar Archives myös tulossa. Onko se pelkästään Immortalia varten? Mä luulen, että on, koska kahden peissin stormihyökkäykset on kyllä aika harvinaisia, jos semmoista nähdään. Sieltä on tulossa lingejä ja peilingejä ja adeptit koittaa päästä lähinnä karkuun niitä. Seidi vielä loppuun asti. Kyllä nuo lingit vaan pääsee iholle. Ja vaikka tässä Hiro hienoja liikkeitä näyttääkin. Itse asiassa Hiroko on tappamassa. No ei sentään, Hirolla loppuu. Siinä oli rohkeata peliä Hirolta, mutta nyt menetti kyllä kaikki adeptit sen takia, että ajatteli, että kyllä me nyt jatketaan vielä tätä hyökkäystä. Työntekijämäärä muuten tasaantuu. Ja kultatuki kohta Darkilla tarkoittaa, että se ei ole ollenkaan hassumpi tilanne ekonomian saralla sitten Darkille ainakaan hetkeen. Hiro laittaa kolmannen neksuksen tulille. Forkee taustalla, Tsarke valmistuu myös. On ollut kyllä aggressiivinen peli, niin kuin pelkkää toimintaa. Peli alusta asti. Suoraan 2 gatewayta, 2 adeptia tulille. Ja sitten on menty eikä ole meinattu. Nämä on kyllä erittäin hienoja pelejä. Hiron peliä on kyllä hieno katella muutenkin. Kaveri on aggressiivisempaa sorttia. Kuitenkaan olematta semmonen, että pakko on juustota tai muuten tulee turpaa. Sieltä otetaan muutamat työntekijät vielä pois. Ja 4 työntekijää saadaan tapettua ilmeisesti 2 adeptilla. Dark jää jälleen kerran jälkeen noissa työntekijöissä sitten. Hiro kyllä hyvin tekee noita propeja aina kun tilaisuus on. Ja lähtee siitä mielenkiintoinen hyökkäys muuten liikkeellekin samaan aikaan. Tää on tämmönen do or die -tyylinen hyökkäys, nimittäin jos tää on ihan katastrofi ja Hiro menettää kaikki yksiköt, niin sillä Darkki pääsee rauhassa tekemään lisää juttuja. Toisaalta jos ei, niin sitten ei haittaa mitään. Immortalilla on mennyt se mikäli kilpy. Aivan jäätävä teurastus täällä keskellä karttaa tapahtuu. Hirolla on enemmän kuin tarpeeksi ja Immortal Arkoni osoittautuu loistavaksi kompositioksi tässä vaiheessa. Darkki ei ole valmiina. Darkki koittaa tehdä routseja sun muuta, mutta 3 Immortalia on hankalaa voittaa routsilla. Hiro pistelee. Menee 3-0 johtoon jo tässä vaiheessa. Okei. On se kova. Ei sitä voi muuta sanoa. Loistavaa peliä Hirolta kyllä tähän päivään. Ja nyt sitten Darkin pitää voittaa 4 karttaa peräkkäin, jos haluaa päästä pelaamaan Reynoria vastaan tänään illan jälkimmäisessä. Niin, siis jos lasketaan, että Hiro eilen voitti Solarin 4-0 ja nyt on 3-0 Darkia vastaan, niin nyt on. Pienenlaista voittoputkea. Reynori Hirohan olisi revanssi yläkaaviosta. Muutaman päivän takaa se Reynori voitti 3-2. Mutta siinä oli pari peliäkin, missä tuntui, että Hiro oli ihan hyvässä tilanteessa. Ei onnistunut vaan klousaamaan. Ja Reynori sitten voitti loppupeleissä niukasti. Mutta vielä ei voi nuolaista, että Hiro olisi pelaamassa tänään uudestaan Reynoria vastaan. Mutta täällä oikealla ylhäällä Dragon 8 Gamingin Hiro. Ja vasemmalla lailla puolestaan punaisessa värissä. Nyt ollaan pakkovoito eessä jo. Darkki. Joka on siis oikeesti tiimitön. Ja huhut kertoo, että olisi Twisted Mindsissa seuraavaksi. Ja jos oikein ymmärsin, niin Twisted Minds on ilmeisesti tämmönen arabitiimi. Hän tietää. Tietää, että jos saudit ja kumppanit innostuu jostain, niin siellä sitä rahaa riittää sen jälkeen. Voi olla aikamoinen tiimi sen jälkeen. Tiedossa.
What is this? No niin. Älä kuole. Shield wall! Kilpimuuriin sento! Mistä Observerin koneessa meni joku jökki ja nyt on FPS kohillaan. Nyt se taisi palautua. Jes. Kyllä se näin on, Exxon Vodka. Kyllä se näin on. Eikä voi moittia missään nimessä. Darkki kuitenkin on läyssä armeijan oloittavasti ehkä loppuvuodesta tai jotain. Niin jos joku sanoo, että no, saat tästä. En nyt tiedä yhtään, miten paljon voi niinku saada rahaa, mutta varmaan ruvetaan puhumaan jo 100 000 yli reilusti. Tän tason jätkistä, niin. Kolme nolla. Hiro johtelee. Katsotaanpa sitten, mikä on homman nimi. Neljännessä kartassa. Jaa, siellä on PO5-karta. No, käytetään samaa logiikkaa, vaikka PO7 onkin. Se selvemmän voiton optio voi olla 4-1 tai 4-2, ja jos jompikumpi voittaa 4-3. Stargatea Hirolta. Hyvin pelissä muuten nähty Stargate, siinä mielessä arvinainen peli. Mutta muutoin, vaikka tuo Stargate on tehtykin, niin sen rooli on ollut suhteellisen pieni. 1-2 orakkelia ja välillä joku cheeky Void Ray mukaan. Kahdella adeptilla lähtee Hiro liikkeelle tässä vaiheessa. Hecate-kartta numero 4. Ja tässä on tietenkin Hirolle sitten mahdollisuus laittaa homma säppiin. Speedy ringeille valmistumassa. Darkilla myös samaan syssyyn. Sieltä lähtee Void Ray tulemaan Hirolla jälkikäteen orakkelin jälkeen. Viiänkö Seidiä? Ei vielä loppuun asti. Adeptit lähtee tulemaan keskelle karttaa menemään kotiin päin. Ja sieltä on tulossa. Orakkeli hakee 1-2 työntekijän verran veroja. Darkki rupeaa levittämään kriippiä sen jälkeen, laittaa aikaisen Roachin Warrenin tulille. Varmaan valmistautuu, että sieltä voi tulla enemmänkin adeptia tähän peliin. Hiro kuitenkin laittaa 3. Nexusta tulille ja Twilight Councilia. On kyllä melkoista, jos Hiro laittaa 3. kerran tähän peliin, vaikka sen Tsarke se aloitti hyökkäyksen. Nyt tietenkään Forge ei näy, ainakaan vielä. Robotics Vacidity lähtee tulemaan, joten ei ole tiedossa sitä kuviota. 2 ensimmäistä karttaa Hiro voitti. Ei nyt ihan mirrorina, mutta sama periaate kuitenkin. Siellä aloitteilla tultiin kiusaamaan alkuvaiheessa ja otettiin peliä haltuun. Ilahduttavan aggressiivista peliä kyllä Hirolta. Sen sijaan, että odotellaan ja toivotaan parasta. Ja annetaan pelin mennä sinne ihan super endke. Jaahas, Darkilla toden totta on aika vähän työntekijöitä tässä vaiheessa. Ei suinkaan johdu siitä, että makro olisi huonoa, vaan Darkki koittaa lähteä ottamaan kavennusta tähän sarjaan hirvittävällä hyökkäyksellä. 39 työntekijää ainoastaan. Hiro näkee 3. adepteilla, että siellä ei ole työntekijöitä ollenkaan. Ja voi olla, että tämä saa Hiron laittamaan kyllä paniikkipuolustusta päälle. Ja melkoinen puolustus tässä pitää nyt sitten ottaakin. Queenit möyrii hiljalleen. Hitaasti, mutta varmasti tänne Darkin puolelle ja kohta ne pääsee tekemään hommia. Tässä ei oo lairia ollenkaan tässä Darkin hyökkäyksessä. Eli jos olisi Dark Templareita vaikka, niin ne olisi kovia tähän, mutta ei ole. Ja Hiro ei ole Dark Templareita, ei tehnyt ihan hirveesti. Joten Darkilta tietenkin hyvä valinta skipata sitten se lairi.
Ja sinne jäähän tappelemaan. Lingit tulee Naturalilta läpi. Sentryt joutuu siellä kaksin puolustamaan noita lingejä vastaan. Vielä ei ole patterit valmiina. Siellä on tulossa kannoneita valmistusi jonkun verran. Immortali valmistuu justiinsa. Muutama stalkeri tekee siellä hommia. Hiro ei uskalla tuoda noita joukkoja tuota omalta kolmanneltaan Naturalille puolustamaan. Kärsivällisyyttä kaverilla kyllä riittää ja se on mahtavaa nähdä. Sieltä saa haettua parit Warsfieldit sentryillä, mutta siinä niiden rooli ehkä olikin, koska toinen tippu ja lisää tulee pattereita, lisää tulee kannoneita. Edelleen Hirolla olisi yksiköitä tuolla kolmannella, mutta tietää, että jos ne tulee pois sieltä, niin ne kyllä raadellaan. Ja Darkin hyökkäys näyttää tässä vaiheessa kyllä pelottavalta. Pari stalkeria otetaan nyt sieltä kolmannelta tulemaan, mutta sieltä tulee heti lingejä niiden perään. Ja kun ei ole blinkkiä, niin nehän kuolee saman tien ne stalkerit. Vähäiseksi käymässä on tieteen Hero-yksikö tässä vaiheessa, sinne menee robotiksi pois. Ja Darkki on toden totta kaventamassa 3-1 tässä vaiheessa. Ei saatu 4-0. Ainakaan. Ousen Pornoste, kartta 5. Jatkaako Darkki aggressiivisten kuvioiden tiellä vai ei? Katoviset alkaa tosiaan helmikuun 8. päivä ja kello 13.00 Suomen aikaa lohko A:lla. Suomi-striimistä ei vielä ole mitään kommentoitavaa. Ensi viikolla varmasti selviää, pakko ruveta selviämäänkin, että olisiko Elisa Esports ja Yle Kompo halukkaita lähettämään. Ollaanko sieltä päässyt jonkinnäköiseen sopimukseen? Jos eivät ole halukkaita lähettämään, niin eiköhän me yritetään ainakin saa sitten lupaa, että lähetetään tältä kanavalta sitten enemmän, vähemmän ammattilaislähetyksenä. Yritetään saada kollegoita messiin. Ousen Born, Hiro. Ei ollutkaan voittamaton kaveri tänään. Ja vasemmalla alhaalla Dark. Ensimmäinen fräki saatu. 3 vielä Darkia tarvitsee ja kaikki perään jälkeen, että voitto onnistuu. Aikainen prope Irolta. Onko tää pelkästään Hatcherin blokkia varten? On. Ei me nähdä forkeja. Harmillista. Muistaakseni tässä kartassa Hiro Solaria vasta itse asiassa teki pienen forke-aloituksen ja vähän kannonia Solarin puolella. Kyllä sieltä löytyy vaan varastosta erilaisia optioita Hiron puolella. Ropehan tuli sinne oikeasti vähän jännään paikka. Siinä olisi ollut Darkilla mahdollisuus kyllä koittaa pullata muutaman droneet, ja olisi saanut varmaan tapettuakin tuon propeen, kun se meni tuonne keskelle väärältä puolelta. Buffnin pooli, extractori, Darkilta Hatcherin jälkeen. Alkupelissä ei ole tapahtumassa mitään erikoisempia. Rolettaa puolestaan Nexuksen ja sen jälkeen Superin tulille. Tää on kyllä kova. Miettii kuitenkin, että Darkki voitti Maxipaksin 4-0 pystyyn. Ja nyt sitten Hiro oli lähellä voittaa 4-0 Darkin, mutta nyt sitten katsotaankin, miten lähellä se loppupeleissä oli, jos Darkki voittaakin tämän 4-3. Niin hirveästi ei muistella sen jälkeen, että olipa lähellä 4-0 Hirolle. Speedi lähtee tulemaan. Speed normaalit aloitukset, ei mitään ihmeellisempiä. Ja Stargate Hirolle. Tuossa helmikuun 8. kun alkaa tuo 500 000 dollarin turnaus, eli Katowicen turnaus, lohko A. Pelataanko se nyt kokonaan? En ole vielä ihan perillä, miten noin matsit menee, mutta siellä kuitenkin lohko A:ssa pelaa Kumiho, Solar, Spirit, Iromarine, Scarlet, Trigger. B-lohkossa pelaa Klemkure, Oliveira, Bunny, Sin ja Stats.
Chinille ja Statsilla on kyllä aivan älyttömän hankala lohko. Ja joku noista kovasta neljästä Terranista myös tulee tippumaan pois. Ainakin yksi, ellei jopa useampikin, jos Shini ja Statsi innostuu pelaamaan. Mutta Statsilla on kyllä kova lohko. C-lohko, siellä tietenkin Serral, Byan, Astrea, Kelasur, Skillous, Wirefly. Ei pitää Serralille olla mahdottomia lohko, mutta toki kaikki kovia pelimiehiä on kuitenkin. D-lohkosta puolestaan löytyy Darkki, Maru, Reynor, Hiro, Soultime ja Syan. D-lohko on kyllä aikamoinen kuoleman lohko, ehdottomasti. B-lohko myös kova. D-lohko on Katowicella kyllä ehdottomasti Group of Death. Kovia pelaajia tippuu pudotuspeleistä pois heti alkumetreillä. Darkki tulee Lingellä hakemaan Propen ja saa sen. Kiva pieni voitto aina tässä vaiheessa. Estää kaverin kolmatta ja tappaa työntekijä. Ja vieläkö Orakeli hakee kolmanne? No hakee. Darkki uskaltautuu tässä vaiheessa tekemään lisää työntekijöitä ja pääsee sitten viimeinkin tasoihin, ellei jopa edelle Hiroa vastaan. Hiroa pääsee ottamaan tuon oman kolmannen neksuksen vähän myöhässä, mutta pääsee kuitenkin Veiling Nesti Darkilta. All righty then. Onkohan tää nyt sitä varten, että Darkki haluaa kikkailla ja Veiling Lingeillä ottaa adeptit vastaan, vai miettiköhän Darkki tässä omaa aggressiota? Kohtaan se nähdään. Tarkin aika paljon Lingeja laitellaan tulille tässä vaiheessa, joten veikkaus voisi olla, että Veilingin hyökkäykseen tässä on tarkoitus lähteä. Ja näissä on sitten Hiron kyllä pakko olla tietenkin hereillä. Näiden hyökkäysten puolustaminen lähtee Lapasesta niin nopeaa. Ja Darkilla muuten on ne speedlingit just siellä, minne adeptit on seidaamassa. Ja ne seidaa just niihin lingeihin tuolla keskellä karttaa. Me ei vaan nähdä sitä juttua. No ei ne adeptit kaikki kuole kuitenkaan näköjään, joten onni onnettomuudessa Hiron kannalta. Lisää adepteja on Hiro tekemässä tässä vaiheessa. Näkee tietenkin, että siellä on paljon lingejä tulossa. Ei tähän Darkki näköjään ehkä laitakaan ihan täyttä all-in nappia pöytään, mutta on tässä paljon lingejä kuitenkin. Ja ne pääsee tappamaan tätä aika hyvinkin adepteja. Yksi adepti jää henkiin. Mutta samaan aikaan siinä menee myös paljon lingejä. Sinällään jännä nähdä paljon, kun siellä oikeasti kuoli lingejä. Nyt tippuu Orakeli. Oi! Darkilta oli hienoa liikehintaa tossa, että laittoi ne queenit sinne alle ja sitten rupes vasta hakkaamaan. Samaan aikaan orakkelit hakee jo 6 työntekijää Darkilta pois. Darkki lisäilee lingejä, lisäilee peilingejä. 11 peilingejä laitetaan tulille. Se on paljon peilingejä, Helker. Se on paljon peilingejä. Moikka. Hei San. 5 adeptia lähtee vielä kaikki lisäksi pois täältä kolmannelta. Yksi orakkeli tulee puolustamaan. Toinen orakkeli on toisella puolella karttaa. Ja kolmas orakkeli on tietenkin kuolleena. Nyt näkee Hiro ainakin, että siinä on lingejä täällä jonkun verran. Ja nyt sitten näkee täältä nämä bailingit. Ja nyt joutuu Hirosta kikkailemaan, peruttaa Shadin. Ja sillä on mahdollisuus reagoida tähän jollain lailla. Mutta sinne menee koko mineraalikenttä. Hiro menettää 17 työntekijää noihin bailingeihin. Ne oli just niin klumpissa ja yhdessä kasassa ne työntekijät kuin vaan ikinä mahdollista. Siitä huolimatta Hiro on suhteellisen lähellä työntekijöissä Darkia. Darkki laittaa 13 droneja tulemaan taustalla. Melkein tuntuu, että Darkki pelaa tätä vähän niinku CVZ:aa, että yritetään manipuloida kaverin larvan käyttöä. Yli 60 työntekijää Darkilla tässä vaiheessa. Plus 1 melee lähtee tulemaan. Hiro lisäilee gatewayta. Warprismi tulossa, Charge tulossa, Orakeli tulee Naturalille. Tappaa 2 työntekijää Darkilta pois. Hiro lisäilee sentryjä. Ei uskalla tässä vaiheessa propettaa. Plus 1 armori lähtee tulille. Ja nyt sitten palataan takaisin tuohon propetukseen. Samaan aikaan orakkelit sieltä yrittää hakea creepiä pois ja mitä kaikkea vaan tarjolla. 3 tuumoria saadaan pois kerralla. Se on jotain. Ehdottomasti jotain. Investation Pitti on valmistumassa Darkille. Olisiko Swarm Hosteissa mitään järkeä tässä vaiheessa? Tuskin. Tässä tehdään kuitenkin noita melee-uppeja.
niin ne ei Swarmhosteille auta kyllä mitään. Lingiä ja Ravakeria siellä ollaan tekemässä sen sijaan. Paling Speedi lähtee tulemaan myös Darkille, Roachy Speedi vielä tuohon päälle. 7 Ravakeria on kyllä iso määrä. Ja melkein tuntuu, että tämä Hiron hyökkäys on vaarassa joutua jyrän alle. Ja sieltä ollaan tulossa. Ja Sentryt vähintäänkin tulee kuolemaan. Blinkillä sitten Stalkerit jo osaa niistä ainakin pelastuu, mutta siinä on paljon kyllä lingejä. Ja lingit tekee Glowy oivallista duunia. Yksi orakkeleista kuolee myös pelkkien lingien kanssa siinä Hero pääs painimaan. Ja tarkoittaa tietenkin, että tuo oli Darkille loistava taistelu. Ja näkyy supleissa myös. Siellä on 8 gatewayta muuten Hirolla. Varppasin kaikki tonne Darkiin. Darkin tuoreimmalle tukikohalle, ne ei saanut hirveästi aikaan. Tää ei näytä kauhean kuumalta nytten tää viides peli kyllä Hirolle. Päinvastoin Darkille näyttää aivan erinomaiselta tää tilanne tässä vaiheessa. Lisää peilingiä laittaa Darkki tulemaan. Ei laitakaan, mä näin ihan omia. Mut peiling speedi valmistui justiis. Ainoa vaan peilingiä ei tällä hetkellä oo. Ja onko tässä nyt sitten pieni sauma näillä tsealoteilla tehdä oikeesti paljon lämää? Sinne tippuu aika paljon queeneja. Ja Ravakereitten kimppuun päästään myös. Sealotit pääsee oikeesti tekemään kirvesmiehen hommia kaksin käsin. Ja Darkki menettää aika paljon yksiköitä. Saa tietenkin puolustettua tämän Hiro edelleen 3 tukikohdalla. Ja se on huolestuttavaa. Vaan 50 työntekijää. Tää on melkein all in Hirolta voisi sanoa. Darkki puolestaan yli 70 työntekijässä. Armeija suplia tuplasti enemmän. Tässä kyllä vähän haisee 3-2 tilanne. Sen jälkeenhän Darkki, jos voittaa vielä seuraavan kartan, niin heps kukkuu. Yhtäkkiä tilanne olisikin 3-3. Viperia laittaa Darkki tulille. Hiro edelleen 3 tukikohdalla koittaa tehdä vähän työntekijöitä lisää. Oletettavasti kun on Viperit valmistuu, niin eiköhän Darkki lähde sen jälkeen kokeilemaan, että mitä sieltä kaverin puolelta löytyy. Nyt kyllä Darkki menettää aika paljon työntekijöitä. 4. orakkeli tulee mukaan kemuihin. Ja sinne menee 15 työntekijää Darkilta. Okei. Hyvää lämää Hirolta, mutta tuo ei riitä edes tasoittamaan peliä. Mä olisin enemmän luottavainen, jos Hiro olisi saanut jo 4. tukikohan ylipäätänsä. Tietenkin Darkilla on vaan 4 tukikohtaa, Hirolla 3, mutta... Ei. Ei kunian kukko laula toistaiseksi. Nakrutus. Striimailin muuten tänään. Oli kiva katella jätkän pelaamista. Kanava seurantaa. No niin, nyt laitellaan kunnolla tsealotteja. Ei ehdi edes valmiiksi. Darkki saa tapettua sen varprismi ennen kuin yksikään tsealotti pääsee varppaantumaan loppuun asti. Darkille tulossa Adrenalin Clansia plus 2 melee-hyökkäystä myös. Ja 4 orakkelia palaa tänne tekemään hommia. Siinä olisi ollut melkein mahdollisuus siinä varmaan yrittää tuhota toi sporeki. Mut kyllä 8 työntekijää varmasti maistuu tässä vaiheessa. Darkilla on ihan massiivinen armeija. Aivan massiivinen armeija. Vaikka Hirolla onkin muutama disruptori oottamassa. Vipereilla on aika iso chance tietenkin joinkata ja tappaa ne aika nopea. Hyvä, että olisi disruptoreita. Se on semmoinen, minkä varaa Hiro voi vähän laskea puolustusta. Olisiko niitä jopa 5 disruptoria itse asiassa tässä vaiheessa? Ja high templareitakin siellä jonkun verran Hirolla tietenkin on. Armeija supli on 80. Tietenkin kun tässä ollaan puolustushommissa, niin itse asiassa high templarit joutuu laittaa arkkoneiksi. Ensimmäiset novat lähtee liikkeelle. Nyt on novia vielä, voidaan käyttää vaikka miten monta. Blinding Cloudit on loistavia kyllä Darkilta ja sieltä jonkataan muutama disruptori. Ja massiivinen Zerg-armeija vaan möyrii suorastaan naturalien kolmannen välillä. Superpatteri käytettynä Hirolla, mutta sieltä tulee niin paljon bailingeja päälle, että ei taida olla superpatterilla hirveästi väliä. Niin hyvä taisteluhan tää on Hirolle kuin mahdollista, mutta ei ole tarpeeksi. GG! Darkki. Kaventaa tässä vaiheessa 3-2. Ja sarja on saamassa ihan uuden elämän. Siinä mielessä tarina kuitenkin pysyy samana. Darki on pakko voittaa 2 karttaa peräjälkeen vielä. Side Delta on seuraava, missä Darki on pakkovoiton edessä. Ja sitten tietenkin 7. kartta, jos sinne mennään, niin se on hard lead. Darkki halusi Radhusetin pois.
Hiro halusi Equilibriumin pois. Tästähän tuli vielä peli. Ja Hiro. Vasemmalla yhdellä puolesta. Karkki. Kartana tietenkin Suicide Delta. Darkki tekee mahdollisimman nopeaa hatcherin. Ja vielä Overlord vielä laitettu tulillekaan. Joutuu tekemään uudestaan Extractori Kikan. Sieltä se Overlordi on tulossa. Ja Hiro Propes kouttaa heti pelin alussa. Ja oletettavasti alussa ensiaskeleet ei kummallisia eriskummallisuuksia tarjoile. Wings of Libertyssä se alkupeli kestikin vähän pidempään. Toisaalta Wings of Libertyssä myös juustoja nähtiin vähän enemmän ja vähän vaarallisempia tavallaan. Paras muisto tavallaan, miten piti onnistua opetella pelaamaan jotain juustoa vasta oli, kun Protossi tuli suoraan heti peli alussa, rakenti pylonia ja kaksi gatewayta sun mineraalikenttien viereen. Ne oli ihan huikeita pelejä. Stargateia Hiro tekee tässä vaiheessa. Kolmas hatcheri lähtee tulemaan Darkille. On jännä, miten niinku aaltoilee tavallaan niinku se, että kuka on mitenkin, minkälaista voittoputkea kasaamassa. Ihan hyvin kaveri, joka on voittanut 4-0 yhtenä päivänä. Ja oikeastaan saman päivän aikana otetaan revanssi, niin sit se saattaa mennä 4-0 toiselle kaverille sen jälkeen. Darkki on saanut olla toistaiseksi ihan rauhassa tässä pelissä. On dronettanut hienosti. Ja kahdella adeptilla Hiro on tulossa Darkin puolelle. Ensimmäinen orakkelikin lähtee liitelemään mahdollisimman nopean toiselle puolelle karttaa. Ja sitten ruvetaan kahtelemaan, miten nämä hässäkät tässä onnistuu. Adeptit seidaan tuohon rampin yläpuolelle. Eivät ota itseensä vielä mitään lämää. Ja samaan aikaan pari queenia täällä on puolustamassa. Ihan ei jos poree valmiina päätukikohdassa. Ja kolme työntekijää pääsee sen puolesta sitten Hiro ottamaan pois. Ihan ok startti. Kummasti työntekijämäärät hetkeksi aikaa repsahtaa tietenkin. Mutta pianhan tuo tasoittuu. Hirolla kolmas Nexus tulilla siellä omalla puolella. Näyttää siltä, että tällä kertaa Darkilla ei oikeastaan ole yksiköitä lähettää sinne toiselle puolelle ja koittaa joinkia poimia alkupelissä juttuja. Orakkeli taitaa pakottaa sieltä Sporen peruutukseen kolmannelta. Naturalille koittaa puolestaan toinen orakkeli mennä laittamaan ansaa. Se ei onnistu. Siellä on vihaisia queenejä oottamassa. Kolmas orakkeli Hirolta myös kentällä.
varmaan ainoa rakkeli tällä hetkellä, jolla on energiaa ylipäätänsä. Vailla kanssa oli valmistumassa ja sitten ruvetaan näkemään, mikä on Hiron ajatuksena tässä. Plus ykkönen, kun lähtee valmiiksi, niin se voisi olla Tsarki kyllä, joka sieltä ehkä on tulossa. Lisäillään gatewayta. Tsarki lähtee tulille. Jahas. Side Delta on kyllä yksi niistä kartoista, jossa varmaan se Tsealotti hyökkäys on aika vahva. Ja tällä hetkellä näyttää, että Tsealotti hyökkäystä ollaan näkemässä. Ollaan näkemässä tässä. Sieltä otetaan työntekijä pois. Sieltä ei saa seuraavaa ihan tapettua. Varmaan se on kokikset reisille ihan niinku prioriteettikysymys enemmän ja vähemmän. Ylipäätänsä, että minne haluaa ne ensimmäiset tumorit laittaa. Ja sitten sen jälkeen, että niinku siinäkin ne adeptit meni aika nopeaan siihen rampin yläpuolelle. Nythän tää on jo, Queenilla on yhteys Naturalille ja kolmannelle, mutta lähinnä vaan, se ei ole niin... Ei sinnekään turvallista ehkä laittaa niitä tuumoreita siihen alkupelissä, kun orakkelit ja adeptit siellä suihkii sinne ja tänne ja sitten priorisoidaan siihen päälle vielä jotain muuta. Nyt on adeptit, Tsealotit pääsemässä keskikentälle. Melkoinen jono, juna, täällä on tulossakin Tsealotteja. Aivan jumalaton määrä lottaa. Siellä taustalla Darkilla ei ihan hirveesti ole linjaa mitenkään missään muualla, kun haluaisi ottaa tästä hyökkäyksestä kiinni. Onnistuuko se tosin? Queenit on siellä puolustamassa, niillä on myös Rootseja mukana. Ja itse asiassa Rootsi taitaa hoitaa tämä ensimmäisen aallon aivan mainiosti. Toisaalta toinen aalto on tulossa Hirolta tuonne Darkin kolmannelle, mutta siellä ei olekaan Darkilla heti valmiina ainakaan suoraan tarpeeksi joukkoja. Toistaiseksi nämä ensimmäiset aallot ei näytä niin pelottavilta, mitä ne on näyttänyt aiemmissa peleissä, mutta hiljalleenhan tässä sitten päästään Hiron toimesta Darkin mineraalikentille. Muutama adepti oli siinä mukana kuvioissa. 5 työntekijää menee Darkilta. Se nyt ei ole kriittisiä menetyksiä vielä tässä vaiheessa. Plus 1 armori tulossa Hirolta taustalla. Robotics Facility ja Blinkki ja ymsi ämsi ömsi. 4. Nexusta ei laiteta tulille ainakaan vielä. Tosin sinne taitaa olla Hirolla justiinsa aie mennä rakentamaan sitä. Dark ei ihan heti nähnyt sitä. Sieltä otetaan Hatcheri pois Darkilta. Tietä se hinta on kova. Siinä menee paljon Tsealottia. Pääsehän on Tsealottit näköjään treidaamaan myös jollain lailla noita lingejä vastaan. Orakkelit koittaa käyttää energiaa se kaikkeen mihin ne vaan, mitä ne saa irti. Tietä ne tarkoittaa lähinnä noita routseja. Kyllä siinä aika paljon routseja kuoli. Harmi, kun tää VTL-observeri ei ikinä niinku näytä tavallaan, että montako gatewayta on pelaajilla niinku siinä kohdassa, kun hyökkäys lähtee, tai sitten kun taistelu on ohi, niin aika harvoin nähdään tavallaan unit lostia. Että millainen trade se niinku oikeesti oli. Mutta ei tää huonolta näytä Darkille. Ei siis hyvältäkään missään nimessä, 10 työntekijä ollaan jäljessä. Tää Darkin hyökkäys, mikä nyt ilmeisesti on lähdössä, niin tässä kyllä näyttäisi olevan ehkä ihan potentiaalia. Orakkeleilla ei ihan hirveesti oo energiaa, joten ne ei oo ihan hirveesti auttamassa puolustushommissakaan tässä vaiheessa. Hirveesti bailingeja Darkilla päälle myös. Joo, Darkilla on ihan yksi suunta. Ja se on Hiron teurastaminen tässä vaiheessa. 5 orakkelia siellä on, niillä kyllä jonkun verran energiaa sittenkin. Ja bailingeja hitaita sellaisia on tulossa. Ei oo splashia vaan ollenkaan. Nyt on tulossa vasta orakkelit niiden bailingien kimppuun. Ja bailingit ei niitä edes kiinnosta näköjään hirveesti noi stalkerit, vaan ne menee tonne Hiron kolmannelle ja sieltä kuolee 10 työntekijää. Robotics Facility tosi valmistuu tai ei pelastuu tässä tilanteessa ja Pyloni ei kuole. Ja stalkerit koittaa tehdä niin hyvää treidiä tässä vaiheessa kuin vaan mahdollista. Vielä muutamalla orakkelilla on energiaa. Ja Hiron saa itse asiassa puolustettua tän Darkin hyökkäyksen. Darkki ei kuvittelekaan. No nyt lähtee tulemaan plus 2 melee ja Hydraliski Deni. Mut aika myöhään toi transitio tapahtuu Darkilla. Hirolla sen sijaan tulossa Forkesta 2 uppia kerrallaan. Plus 2 hyökkäys, plus 2 armori. Tehdään lisää sentryjä. Näissähän skenaariossa sentryt pääsee ehkä jopa oikeesti olemaan isossa roolissa, jos siellä ei paljon ravakereita oo kaverilla. Hiro lähinnä tiedustelee yhdellä orakkelilla, muut on kotona puolustamassa. Darkilta tulossa tuolta kulmasta 4 peilingiä.
ja Hydraa on Darkki tekemässä. Työntekijöitä ei näy. Tekkiä muuta ei näy. Pelkkää Hydraa. Ja se voi olla Darkin seuraava hyökkäyksen. Aihio sitten. 18 Hydraa tulossa Production Tapissa yhtä aikaa. No. Niin kuin sanottua, sentryt voi olla kyllä isossa roolissa. Ja lingejä tulossa paljon. Peilingit ei saa kolmannella mitään aikaa. Ja ei uskalla Darkki käyttää noita lingejä tonne Hiron kolmannelle. Sealotit pääsee tappamaan ainakin yhden pari Hydraa. Hyvä treidi noilta lotilta. Siihen päälle Hiro näkee, mikä on Darkin seuraava suunnitelma. Ja Hirolta lähtee Robopay tulemaan, mutta tietenkin se, että Disruptoreita saadaan kentällä, niin se on pitkän matkan päässä. Olenko siellä yhdessä Robotics Facilityssä vaan tällä hetkellä. Toinen laitetaan tulille nyt Warprismi, sieltä saadaan pois. Aikaa Hiro pääsee tappamaan lingejä ja roadseja. Meneekö Hiro mukaan oikeasti lähteä hyökkäämään? No ei kai nyt sentään. Keskellä karttaa ollaan jo koko armeijalla. Ja no, niin kuin sanottua, sentryt voi oikeasti olla isossa roolissa tässä vaiheessa. Ei yhtään ravakeria ole kentällä vieläkään. Tuumoreita otetaan pois. Creepiä koitetaan saada Darkilta pois. Darkilla tosiaan armeijalla 1-1 upit. Hirolla 2-2 upit. Edelleen otetaan lähinnä vaan creepiä pois. Sen kummallisempaa tässä on tarkoitus tehdä. Oi. Nyt kyllä Hirolla lähtee osa armeijasta väärältä puolelta. Oi herra paratko. Sentryt joutuu käyttämään energiaa lähinnä siihen, että ne pysyy hengissä. Nyt siellä on yksi ravakeri. Toi on tavallaan Forcefieldin särkiä, toi yksi ainoa ravakeri. Mutta tupla kolossus, mikä täällä on taustalla Hirolle tulossa, ne olisi kyllä kovia pelejä isoon taisteluun. Yksi kolossus on kentällä, sillä ei ole vielä rangee. Ja nyt on tulossa Darkki hyökkäämään. On iso armeija. Tietenkin Hirollakin pitäisi olla iso armeija puolustamassa ja on käytössä vielä toi superpatteri siihen päälle. Forcefieldit on oivalliset. Orakkelit ei uskalla tietenkään lähteä taistelemaan tässä tilanteessa, kun siellä on niin paljon hydriä, että ne tappaa sitten kyllä alta aika yksikön. Investation pittiä tulossa Darkille taustalla. Tätä Darkin hyökkäys, tää ei kyllä toiminut. Ei toiminut, muutama baili osuu siihen Hiro armeen, mutta Hiro lähtee jahtaamaan Darkia tässä vaiheessa keskelle karttaa. Kolossusta. On kohta se 3 kappaletta kentällä ja range myös valmiina. Ja disruptoreita tulossa sen jälkeen. Hyvälle näyttää tulevaisuus kyllä Hirolta. Ja hyvältä näyttää Hiro-armeijakin tällä hetkellä. Hirollahan tosiaan on muuten 5 tukikohtaa kohta puoliinsa, Darkilla 4, joten pelihallinta on Hirolla ihan täysin. Eikä Darkin tekki oo lähelläkään, että Hive osaatas valmiiksi, kun sitä ei ole vielä edes aloitettu. Nyt lähtee vasta tulille. Ja nyt lähtee Hiro-hyökkäys tulille. Kolossukset pääsee taistelemaan. Ja plus 2 hyökkäyksellä nehän sieltä leikkaa lujaasti juttuja. Ja kyllä Darkki on vaan ottamassa aikaa. Okei, nyt pääseekin päälle. Sieltä tulee tuota oikealta puolelta tai alapuolelta pieni poppo, mutta ei oo tarpeeksi. Hirolla on aivan erinomainen armeija tähän vaiheeseen peliä. Käyttää sitä erinomaisesti. Ja Hiro myös samalla laittaa tämän ensimmäisen sarjan kiinni. Ja ratkaisuun Hiro tulee tämän voittamaan 4-2. Laitellaan toi, että Hiro vie 3-2, vaikka se nyt ei niin mennytkään, mutta vei 4-2 ainakin sinne päin. Jes, mennään tässä vaiheessa nopealle breikille ja sen jälkeen vielä illan toinen sarja, mikä tulee olemaan tietenkin Reinori vastaan Hiro, voittaja sitten huomiselle Serralia vastaan pelaamaan.